Moikka! Mä oon Topias Avantosauna Lauteilta. Käyn tällä videolla läpi, että miten tää meidän sauna oikein toimii, miten tänne pääsee, miten ostetaan lippu, mihin jätetään auto ja niin edelleen. Tää meidän sauna sijaitsee Siilinlahden uimarannalla osoitteessa Jokisuuntie 16. Autoille on varattu pysäköintitilaa 2 paikassa. Tässä Valkamantien päässä olevalla parkkipaikalla just ennen Siilinlahden uimarannalle vievää kävelytietä. Tästä kävelee saunalle muutamassa minuutissa. Sitten toinen parkkipaikka on tuolla Pop-areenan pihalla ja sieltäkin on lyhyt kävelymatka saunalle. Tämä meidän saunan rakennus käsittää 2 osaa. Toisella puolella on löylyhuone ja toisella puolella pukuhuoneet naisille ja miehille sekä vessa. Kun tänne saunalle tullaan, niin ensimmäiseksi mennään tänne pukuhuoneen rakennukseen, mistä löytyy myös lipunmyyntiautomaatti. Täällä meidän pukuhuoneen rakennuksen aulassa löytyy tää automaatti. Ja tästä voi ostaa kertalipun saunaan. Kertalipun ostaminen on todella yksinkertaista. Tästä näytöltä valitaan kertaranneke, painetaan lisää ostoskoriin, sitten painetaan täältä maksa tästä näppäimestä. Maksupääte löytyy tästä alta. Lähimaksu toimii siten, että laittaa kortin vaan tuohon näytön lähelle, tai jos haluaa käyttää sirua tai laite vaatii käyttämään sirua, niin sirunlukija löytyy tältä laitteen alapuolelta. Maksetaan. Automaatti noutaa tuotteen. Eli se on tämmöisessä pahvimukissa se ranneke. Noin. Antaa mukin ja rannekkeen ja se kippaa sen tänne alalokeroon. Sitten avataan lokero. Otetaan ranneke. Se on täällä mukissa. Sitten ranneke mukaan ja pukuhuoneessa. Pukuhuoneessa arvotavarat voi laittaa tänne lokerikkoon lukkojen taakse. Sitten ei muuta kuin uimahousut jalkaan, ranneke kätteen ja suihkun tai avannon kautta löylyihin. Tässäpä tää kaikessa lyhykäisyydessään. Sitten vaan kovaa saunomista ja uimista. Saunahan saat ja uida niin pitkään kuin haluat, me ei sille asetettu mitään aikarajoitusta. Nähdään lauteilla.